Mä oon Mata Valtonen ja enimmäkseen tänä päivänä luennoitsija ja kirjailija. Varuskunta antaa sellaisen oman leiman paikkakunnalle. No sitten tietysti Hennallahan oli sellainen yksi Lahden tällainen sisäelin tässä kuitenkin, että oliko se sydän vai munuaiset vai mikä se oli, mutta se oli koko aika läsnä. Tämä on hyvin uniikki alue. Ihan mieletön tila. Se pitäisi muuttua päivittäin erilaisiin käyttötarkoituksiin. Musiikkia, taidetta, kuvataidetta, runonlausuntaa, kaikenlaista ravintolatoimintaa. Tämä on ihan siis käsittämättömän hieno tila. Mutta kyllähän tänne kaikenlaista toimintaa, että pienyrityksiä, asuntoja, kaikkea sellaista. Ja tietysti jotain sellaista wow-efekti, mikä Lahteen tässä olisi mahdollista tehdä. Sellainen, että mikä sitten herättäisi huomiota ihan kansallisesti ja miksei kansainvälisestikin. Tähän sopisi vaikka Sleepy Sleepers monumentti. Se olisi tossa paikka sille.